Toi kyllä aika luja. Oikeesti. Aha, se on se pohjan koitossa se. Joo. Se on oikeesti tosi kova juoksija. Helmi koittaa pysyä. Näyttää sitä, että se on yhä. 3-2. Ja ensimmäinen 200 metriä tallennettu. Ja aivan hetken kuluttaa kuullaan puolivälin roolin väliaika. Kaisa Hauta-Aho. Sillä rytmitä, ihan hyvä vauhti. Hyvä Helmi! Hyvä Marjanna! Hyvä Olivia! Ihan hirveä tää kasi. Ja Kaisa on tarjolla. Se joi paremmasta kiinni. Ja aivan. 1-4-5. Joo. Ja hetken kuluttaa viimeisen 100 metriä matkaa jäljellä. Kaisa Honka-Harju kartaa siinä viimeiselle 100 metrin matkalle. Ja odottaa totta kai yleisön kannustusta. Kolmi Kaisa! Kiri! Ala päästä ohi! Paina! Onko? On. Miksi? Vai ei, kun se voitti. Kuka? Helmi. Mitä? Se ei juokse naisten kanssa, ei naisten 17. Se